Se tuottaa meidän käyttöön niin monipuolisia pelaajia, että entistä valveutuneempia pelin eri osa-alueista, että semmoinen pelillinen pohja on vakaalla tavalla ja me päästään maajoukkueessa nauttimaan siitä, että siellä on monta vuotta jo oltu näiden asioiden perässä, mitä pelin laatutekijöihin tulee ja myöskin semmoinen tämä, mitä tämä polku on tuottanut, niin semmoinen kehittymisen seuranta ja se sparri, niin se nostaa sitä urheilusta tasoa myöskin entistä korkeammalle. No kyllä semmoinen pelitaitavuus on niin kuin koko ajan nousussa ja sellainen ymmärrys siitä, että miten se peli toimii, peruspelin periaatteet, niin se on ihan hyvällä tasolla ja kasvaa koko ajan. Ja kyllähän niin kuin tämä sukupolvi tuon mailan ja pallon kanssa, niin koko ajan on edellistä taitavampi ehkä siinä. Kyllä se näkyy, että tässä on niin kuin pitkä polku pelaajilla, jotka on ollut siinä mukana, niin siellä on jo se sama kieli tuosta pelistä ja sama termistö, kaikki tällainen, mikä niin kuin auttaa sitten siinä valmennusarjessa, että puhutaan samoista asioista ja pelaajat ymmärtää sinusta oikein, niin se on siellä. Ja kyllä se näkyy myös noissa tavallaan pelitapavalinnoissa ja muissa, mitä tuon joukkueen kanssa on tehty, että mihin suuntaan halutaan viedä sitä tyttömaajoukkueen pelaamista, mitä elementtejä siinä pitää näkyä, niin ne on niitä ihan samoja juttuja sitten, mitä siellä niin kuin maajoukkuetielläkin käydään läpi. Kai se näkyy myös siinä, että meillä on niin kuin tytöistä monesta vuodesta dataa saadaan niin kuin tuolta fysiikkapuolelta, että missä ne menee ja missä ne on ollut ja mitä on tapahtunut. Ja ehkä siihen niin kuin näkisin sellaisen, että mitä pitää aika kriittisesti sitten tarkastella, että me ei ole ehkä onnistuttu täällä ja sitten seurakentässäkään välttämättä sitten hyödyntämään sitä dataa, mitä on kerätty, että edelleen sitten tuolla fyysisellä puolella on niitä haasteita ja varsinkin tuon kestävyyspuolen ihan peruskestävyyden niin kuin kanssa, niin sen myös tuo data osoittaa, että siinä meidän pitää löytää sitten keinot sekä maajoukkuessa että maajoukkueen tiellä, että miten me saadaan vietyä hommaa eteenpäin yhdessä seurojen kanssa. Kyllä se näkyy varmasti, että jos ajattelee, niin aamutreeneissä ja iltatreeneissä vilahtelee sellaisia jätkiä, jotka on pitkään olleet sillä maajoukkueen polulla ja he on kahlaaneet tosiaan 5-6 vuotta sitä menemään, niin valmiudet toimia pelin eri osa-alueilla on kyllä hyvät ja ennen kaikkea se näkyy mun mielestä pallollisessa pelissä, että ymmärrys tilanne ja ajankäytöstä kentällä on aivan eri kuin aikaisemmin, sanotaanko, että vaikka 10 vuotta sitten, niin milloin itsekin liigauran valmentajana aloittanut, niin se on aivan eri lähtökohta. Ja yleistikin voidaan sanoa, että meillä on semmoisia ajattelevampia pelaajia.